No niin, jaha, te istuttekin jo. Elikkä ottakaa sitten esille läksymoniste ja tarkistetaan siitä tehtävä 5b. Ja tehtävän antohan kuului näin. Elikkä 21 kertaa 110 plus 70 kertaa 160 jaettuna niiden yhteisarvolla, elikkä 270. Mutta mehän ollaan täsmällisiä! Aloitetaan! Elikkä 21 plus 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 70 plus 70 plus 70 ja jakoviiva. Ja sitten jaetaan summalla. 270. Mitä saadaan? Kalle. No kun tota lasku tulee vähän pyörittelee käytäntöön. Ole hiljaa. Oikea vastaus on 50. Joo, tämä. Tämä oli sitten aivan perustehtävä. Ja Tale tulee myös kokeeseen. Myös Kalle opettelee siellä ja Jonne. Myös Katrin etupulpetissa. Ja teidän muiden pitäisi ottaa Katrista selvästi mallia, koska te muuthan olette aivan luusereita. Anna hei, kyllä se vielä paremmaksi muuttuu. Älä itke. Oho, kello on jo aika paljon. No niin, kotiin. Haluan nukkumaan. Nähdään huomenna fysiikan merkeissä. Hyvää kotimatkaa. Hyvää yötä. Hyväksi, moro.